No niin, oikein hyvä huomenta. Se on Excel 80 täällä näin. Joo, Overwatch, mä vihdoinkin sain tämän. Siis mulla on 164 voittoa. Ja heti kun mä sain 150 voittoa, mä olin silleen, että yes, Overwatch, mutta sitä ei tullut vasta, kun mä pelasin pari 20 peliä, itse asiassa 10-14 peliä niin kuin lisää siihen päälle. Tai siis voitin. Eihän mä oon pelannut varmaan todella paljon, mä oon vaan hävinnyt. Mä ajattelin, että mä voisin kuvata tässä ainakin pari Overwatch-keissiä tässä näin ihan vaan, koska mä pystyn. Ja en tiedä, onko tää kuollut skene, mutta tää siis tää, että kuvataan, kun katot reviivat Overwatchia. Tässä kestää just todella kauan. Hello? Yleensä ei kestä näin kauan ladata näitä. Kiintoisaa. Just kakkonen, mun lempimäppi. Aavikko kakkonen. Tai hiakka. Hiakkamäppi kakkonen. Tupioinnes täällä on jo helvetisti hakkereet. En tiedä miksi. Kaikki tykkää pelaa just kakkosta. Toisaalta, niin en tiedä. No tää puolista välistä alkaa tääkin, että ei nyt ihan. Hyvä alku, katsotaan maata ainakin. Skarrilla. Mitähän täällä tapahtuu? Otetaan konfei kuntoi vai? Noniin. What the fuck? Okei. Okay. Yes. Okei. Okay. What the fuck? En mä olettanut, että mä saan spinnerin tänne näin, tai maata kattoja. Okei, okay, mitä helvettiä. Mulla ei oo ikinä, tai siis tää on mun ensimmäinen kerta, kun tapahtuu tämmönen. Tää on kiinnostavaa. Mitä vittua, äijä. Se on pistänyt raket päälle. Tää on kaunista. Joo, savun läpi. Miten sä näit sen savun läpi, äijä? What the hell? Chill out, Franklin. Headshot rate 55%. Mä en sitten mitä mun pitäisi sanoa tässä näin, kun mä olisin halunnut, että tulisi mulle semmonen... What the fuck? Mitä sä kuolit? Kysymys teille. Jos joku on käyttänyt siittejä tai... tietää cheateista, niin kun se käyttää tuon rage-moodia, eli se katsoo maata, niin tarviiko sen ampua? Vai ampuuko se botti sen puolesta, että sen tarvii vaan kävellä? Legitly mä en tiedä. Koska tossa äsken vaikutti, että se ei äsken ampunut jostain syystä niitä vihollisia. Mä vaan mietin sitä, että pitääkö sen oikeasti ampua, koska sehän ei näe, että se katsoo maata. Sehän näkee ihan, että se katsoo eteenpäin, mutta siis se cheatti vaan tekee se, että se katsoo maata, sen mä tiedän. Mä en tiedä sitä, että tarvitsen ampua. Tosi hieno, kun se välähtää pikkuhiljaa yhden freimin näkee, kun sen crosshairi osoittaa sen äijän päätä. Ei saatana, toi oli hieno. Siellä on muuten B-op-skriptikin. Ainakin se siltä näyt. Mä en ihan varma. Se vähän hyppi, mutta mä en ole kiinnittynyt huomiota. Oh, nyt! Joo, sillä on B-op-skripti. No, siellä on kaikki. Ainoa, mistä tätä ei... Miten toi on mahdollista? Ainoa, mistä sitä ei voi reporttaa valitettavasti, on se kriaffaaminen tai... Mutta... Tarvitsen miettiä tässä näin, että... Se aloitti rundilla 13. Joo, tossa on tossa 10 ja... Sit on... Eli... Hetkä, ne oli terroristeillä vissiin. Eikö ne oli CT? Okei, eli... Tässä on nyt tapahtunut semmonen... Klassinen juttu, että cheaterin tiimi on häviämässä. Joko niillä on cheatit myös. Tai sitten se epäilee, että niillä on cheatit. Tai sitten jotain vastaavaa, se ei vaan halunnut häviä. Niin sit se vaan aktivoi noin rocket cheatit päälle. Koska sitä ei vittu kiinnosta. Se haluaa voittaa. Well, ei ollut mitään cheatteja kappa. Okei. Okay. Oli sillä P-op-skriptikin mun mielestä. Mut Graffas se ei osannut. Valitettavasti. Se oli semmonen Overwatch. Mulla ei ollut paljon kommentoitavaa siinä. Valitettavasti mä oon pahoillani. Olisi ollut kivempi katsoa sitä ja vähän silleen pohtia, että okei, mitähän sä teet tällä hetkellä. Näet sä ton äijä vai et, että you know. Mut aika tässä tuli uusi Overwatch. Mennään vielä katsoa 11 noin, koska toi oli niin nopea. Mennään katsoa vielä 11 noin. Tää latautui vähän nopeammin. Sen tähän.
overpass. Very nice, very nice. Mulla... Ah, tää on wingmani. Cool. Ah, mitä vittu? Katot säkin maata. Vai onks tää elää vittu? Mitä? For real. Toinen. Rake siittaa ja... Mikä on tää mun chanssi? Onkohan tällä aina? Hetkonen. Toi kusee toi alhaalla oleva juttu. No niin, okei. Okay. Sillä oli meinaa headshot rate 0 äsken. Oh. Kattakaapa se statsei. Hetkinen, missä se on? Tossa ylhäällä. 2-3. Ne on hävinnyt 3 peliä putkeen. Ja nyt se sitä aktivoit, se hitti moden raket päälle. Ja nyt vittu hävis vai? Ei, okei, okay, hyvä. Joo, siis no hävis 3 putkeen sit selkeä, se aktivoi raket päälle. Oh my fucking god. Ai, miten toi sen mahdollista? Häpeä. Joo, sillä on okei okay, B-op skriptitkin. Tekis mieli skipata tää loppuun asti. Mä tiedän, että demoista jos painaa, että menee loppuun asti, niin se sitten menee sinne ja sä voit reporttaa tän, mutta... Silleen ei saa tehdä. Pitää katsoa demo loppuun, vaikka kuinka avioissa se olisikin. Te ette varmaan kyllä joudu tätä katsomaan. Mä varmaan skippaan tän endiin, koska tää on aika avios. Joo. Mitä vittu? Käyttääkö se toinenkin tiimi cheattejä tai jotain? Se on pakko olla niin. Toinen tiimi on pakko käyttää cheattejä, koska se ei osu niihin tollasen haksillansa. Mä haluun uskoa, että ne toinen tiimi käyttää myös cheattejä. Sori katso, mun pitää ihan nopea kattoa. Hetkinen, et sinä. Okei, sulla on myös headshot rata 100. Mä veikkaan, että tää sheep käyttää myös cheatteja. Lili on valitettavasti tän suspectin kaveri ja ei käytä yhtään cheatteja. Mä veikkaan, että myös tää ei käyttää cheatteja. Jonkun verran nämä molemmat, tää koko tää toinen tiimi taitaa käyttää joka tapauksessa cheatteja. Mä en tiedä, miksi tää suspekti halusi nyt yhtäkkiä laittaa rakemoodin päällä, koska nämä totta kai reporttaa tän ja nämä reporttaa nää, mutta siis nämä kaikki nyt saa bännit tässä pelissä, että mä en tiedä, oliko tää vörttiä, mutta... Kaipa se oli sen verran vörtti, että ei sitä ainakaan häviä hakkereille, vaikka se on hakkeri. Toisaalta tässä, taas, tässä vaiheessa, jos tää on jo epäilty, että tää on hakkeri, tää ei, tää suspekti, niin silloin varmaan trust factori sen verran pieni, että se saa pelkkiä hakkereita sitten lobbyihin mukaan, että silleen toimisi edes, kun on trust factori, että se heittää hakkerit, jos hakkerit, saatana, onneksi. Muuten tääkin äijä olisi rageemassa siellä jossain. Legit ihmisten kanssa. For real, mulla on varmaan niin iso trust factor, että mä en oo ikinä saanut ketään rakehaksaa ja mun tiimiä. Onks tää Ikuna se... Joo, Ikuna ei tarvitse käyttää cheatteja. Musta tuntuu, että tää on tää suspekti ja sheepin HVH. Juu, kiitti näytistä B-hop-skriptistä. Sulla semmonen näyttää olevan. Oi, nätisti paljon sä sit päästä. Sitten on vielä HVH. Hack vs. hack. Kumpi voittaa? Kumpi hakkeri voittaa? Oh, nice. Jep. oli sulta oikein. Etkönen, mihin mä menin? Tonne. Katsotaan. Joo, oli ja on. Kyllä. Sinne vaan. Katsotaan vielä toinen. Ja jos tää on vielä spin to win, niin I rest my case. Mä oon paras Overwatchin kattoja. No, valitettavasti me ei saada enempää Overwatch-keissejä. Kiitti, että katsoitte tämän lyhykäisen videon. Thumbs up, jos tykkäsit tästä ja haluatte nähdä ehdottomasti lisää, kun mä reviewaan näitä keissejä. Ja sitten subscribe, jos te olette awesome. Anyway, mä olin Excel 20 ja se on seuraava video. Moikkelis, moi!